Nyt tervetuloa, se on Elias tässä ja mä nyt teen tämmösen reaktiovideon VBZ feat. Coffee One spektaakkeli. Moni saattaa tietää TikTokin kautta kuka tää äijä on. Jos ette tunne, niin käykää tsiigaa ihmeessä. Täällä on kyllä kovaa musiikkia, täällä on terävä kynä ainakin, sen mä tiedän, mitä mä oon kuullut niistä snippeteistä TikTokissa. Niin mä nyt haluan, tehdä tämmösen reaktiovideon. Mä oon pitkään kattonut tämmösiä videoita niinku ite YouTubesta, mutta mä en oo ikin kuvannut tämmösiä. Niin mä nyt toteutan tätä mun unelmaa ja kuvaan tämmösen reaktiovideo. Ei siinä mitään, mennään suoraan videon pariin. Okei, avauto. Kaksi tekijää yhdellä biitiltä on spektaakkeli. Me ollaan main characters ja viere spektaatteli. Eikä olla piilos, tullaan joka mestaan veli. Nää vieläkin vertaa meit muihin, miten sä kehtaat veli. Spektaakkeli, spektaaveli. Tuo on hyvä riimi. Niinku me ollaan päähahmoja, muut vaan kattoo ympäriltä. Kyllä sä tiedät. Onko mennä vähän backiin. Tullaan joka mestaan veli. Nää vieläkin vertaa meit muihin, miten sä kehtaat veli. Kyl jengi leffaa teki, koht ollaan finkinossa. Sul vieläkin rooli päällä, milloin pääset irti tosta. Mun rahat silti no. Se jatkaa tiiätsä, leffaskiimiä. Se on hyvä. No päähahmoi, no koht finkinos. Kyllä sä tiedät. Finkinossa, sul vieläkin rooli päällä, milloin pääset irti tosta. Mun rahat silti nosta, kunnes se filmi stoppaa. Me ollaan liikkeessä kun haukat ja te kun kilpikonnat. Mulla on halus timante. Ota. Rooli päällä, milloin pääset irti tosta. Mun rahat silti nosta, kunnes se filmi stoppaa. Me ollaan liikkeessä kun haukat ja te kun kilpikonnat. Mulla on halus. Me ollaan liikkeessä kun haukat. Nyt jos se liikkuu ylhäällä nopeasti. Kyllä se catchasit, että sulla on aivot pääs, mut joo. Me ollaan kilpikonnia VBZ on mielessä, okei, jatketaan. Timantei vaikka en oo tarkkanen. Jyväskylästä kohti huippuu vähän niin kuin Markkanen. Sun tyyli karstanen ja mun tyylistä ei tokkalat. Jos VBZistä et oo kuullut, niin kuulla musta kohta saat. Mä tein tän tosta vaan ja pyyhin pölyt olkapäiltä. Fiilis niin kuin rasta, miten mä päivittäin poltan näitä. Mä en tykkää irtokarkeista, mut mun Fiilis niinku rastat, miten mä päivittäin poltan näitä. Okei. Tuo oli kova. päiltä fiilis niinku rasta, miten mä päivittäin poltan näitä. Mä en tykkää irtokarkeista, mut mun suusta karkkii irtosakottanut jengi niin paljon sanoo mua parkkipirkoks. Ei ne hiffannut alus, mut nyt ne kiinni. Oh my fucking venä, mun pitää kuulla uudestaan. Mä päivittäin poltan näitä. Mä en tykkää irtokarkeista, mut mun suusta karkkii irtosakottanut jengi niin paljon sanoo mua parkkipirkoks. Ei ne Oh my fucking sakottanut jengi niin paljon, ne sanoo mua parkkipirkoks. Irtokarkki, parkkipirkko. Joo. Toi flippas on hyvin. Se käänsi niinku irtokarkki, karkkii irtoo, se spittaa niin kovaa. Se sakottaa muit sen riimeillä. Se on parkkipirkko, you know. Okei, kun älä. Coffee One, let's go. Suusta karkkii irtosakottanut jengi niin paljon sanoo mua parkkipirkoks. Ei nää hiffannut alus, mut nyt ne kiinni juones. Kaks veti trackiltaan ennen näkemätön Suomes. Onks maista hävi koko Jyväskylän meidän puolen? Come on, let's get it, yeah. Ne valitkaa duuni, mä vaan tein ku rauta kuumin. Hommat räjähtämäs käsi, tarvii lisää paukui, lisää ruuti. VBZ ja Kofina nimet on keskustelus kuumiin. Mut oikeis tilanteessa pidä suu kiinni, pidä on the low. Vaik tää onkin spektaakkeli, paine syntyy timantei, siksen stressaa veli. Joku teki väärin bro. Paine alla syntyy timantteja, sen takia ei stressata. Ei oo huolia. Tää paine luo hyviä timantteja, tiiätsä. Johnny Dang, hit me up. Ei vaan. Mut joo, toi on caption. Taakkeli,
peli. Paine syntyy timantei, siksen stressaa veli. Joku teki väärin, broidi halu metskaa heti. Jos se meni, kuka täällä on se next stop. Ready to the top, well dressed, koska huipul tuulee. Jos et vielä, niin nyt viimeistään tuut meistä kuulee. Rappin kapitaalist matkal kohti jotain suunnatonta. Harva tekee sen täällä, ei meitä oo monta. Saatat nähdä holleil messis mukaan pari konnaa. Ja jos sul flyys mieles, voit tänne päin hollaa. En mä esitä mitään, kyllä sä näet mikä homma. Kun me tehdään se tälleen, se on niin uskomatonta. Kaksi tekijää. Toi sanoi hyvin, että jos sun mielessä on flyys, niin tuu vaan tänne, tiiätsä. Jos sä oot samalla tavalla ajattelua ihminen kuin minä, niin hyppää mukaan. Ihan samaa mieltä kyllä. Yhdellä biitiltä on spektaakkeli. Me ollaan main characters ja vieressä spektaatteli. Eikä olla piilos, tullaan joka mestaa veli. Nää vieläkin vertaa meitä muihin, miten sä kehtaat veli. Kyl jengi leffaa teki, koht ollaan finkin ossa. Sun vieläkin rooli päällä, milloin pääset irti tosta. Mun rahat silti nostaa, kunnes se filmi stoppaa. Me ollaan liikkees ku haukat ja teku kilpikonnat. Tää on hyvä huukki, mä tykkään tosta. Se oli siinä, biisi kokonaisuudessaan. Se oli leija. 1/10 mä annan semmoseen 8. Kyllä mä tykkäsin. Tommosta niinku baarailu ja tommosta chill vibes. Toi niinku VBZ:ltä tuli enemmän semmosia niinku vähän enemmän punchlineja baareja ja sit Kofilt tuli semmoista niinku laid back chilli-räppiä. Mä tykkään siitä kans tosi paljon. Niin kyllä semmonen 8 tällä biisillä. Mut hei, jos sä tykkäsit tästä videosta ja haluat mut lisää tämmösiä reaktioita, niin pistä kommentteihin. Tilaa tää kanava myös, tykkää videosta. Ja pistä ehdotuksia, että mihin mun pitää seuraavaksi reagoida. Mehän nähdään seuraavassa. Näin. Menestyminen on ehkä parempi kuin suora kostaaminen. Oot jo kyl hävinnyt, jos sun tavoite on pelkkää nussiminen. Ainut asia, jonka sä tuut täällä kohtaa, on burnouttaminen. Jos käytät muita ihmisiä hyväksi, et oo mun luokse kyl kelvollinen.